Tervehdys. Heippa. Äitikamu täällä Lapin perukoilta. Ajattelin vaihtaa vähän ajatuksia oman ajatusmaailman kautta aiheesta kehitysvammaisten ihmisten oikeuksien viikko, jota vietetään nyt joulukuun alussa, 1.–7. päivä joulukuuta. Ja siinähän teemana meillä on itsemääräämisoikeus tänä vuonna. Kyllä, ja äärimmäisen tärkeä. Se on niin tärkeä asia, että siitä on ihan hyvä vaihtaa ajatuksia. Kyllä. Ei tule aina, niin kuin, ei toteudu aina. Kyllä. Mitä ajatuksia sulla tulee siitä, että toteutuuko teidän tuota Eetun kohdalla? Kuinka hyvin? No mä sanon, että se vaihtelee. Että jos Eetu erityinen saa olla tuttujen ihmisten, perehdytettyjen ihmisten seurassa, niin hän tulee aika hyvinkin kuulluksi. Mutta sitten se voi vaihdella paljon, että onpa sitten asumispalvelussa tai päivätoiminnassa, niin erityisesti siellä, missä on useampia ihmisiä ja vaihtuu työntekijät työvuoroissa, niin on riski, että jää jonkun työvuoron aikana täysin kuulumattomiin. Aivan. Sellainen riski on olemassa. Nyt kun mietitään, että sitä puhekieltä ei hänellä ole, eli hän käyttää näitä kommunikointiapulaitteita, niin siirtyykö ne sitten sinne esimerkiksi asumisyksiköstä sinne päivätoimintaan? Joo, katseohjattava tabletti siirtyy Eetun mukana ja on omat lattiateline siellä päivätoiminnassa, mihin laitteet kiinnitetään. Ja sitten vastaavasti pyörätuolissa on tämmöinen tukivarsi, johon sitten saa laitettua. Aivan. Katseohjattavan laitteen, joo, koska se on se hänen kieli. Nimenomaan. Eli hän katseella valitsee ja kone äänellä tulee sitten se valittu teksti. Voi olla valmis joku kysymys, mitä nyt tapahtuu, tai tunteesta, että minulla on kylmä tai minua väsyttää, tai että minulla on paha mieli, tai minulla on hyvä olla. Tai mitä asioita. Kyllä. Tietenkin olemuskieli siihen lisäksi vielä sitten, että kertoo paljon myös. Se on se melkein tärkein, jos ajattelee. Siis sillä tavalla tärkein, että se on aina mukana. Nimenomaan, joo. Silmät, elet, hengitys, se kehon kieli tietenkin tärkeänä asiana, niin ne on aina mukana. Kyllä, joo. Meillä on siinä mielessä ihan hyvä tilanne, että Petteri pystyy sanottamaan hyvin yksittäisillä sanoilla, lyhyillä lauseilla, että hän kyllä, ja olemuskielellä, hän kyllä sen kertoo sitten, jos ei sanat mene perille, niin toisaalta tosi hyvin. Mutta se on tärkeää tietenkin, vaikka ajattelet, että jos ei ole niitä sanoja, eikä aina se apulaite ole mukana, niin lukea sitä olemuskieltä ja sitä, että edes yrittää lukea. Kyllä muistan ihan ensimmäisiä puheterapeutteja. Tämän 25 vuoden aikajaksolla on ollut, tulee mieleen erityisesti yksi nainen, upea puheterapeutti, joka sanoi senkin, että on lupa ylitulkita. Ylitulkita sillä tavalla, että jos sulla on ajatus siitä, että ilmeistä, kehon kielestä, niin sanota se, että nyt minä tulkitsen Eetu niin, että sinä tykkäsit tästä asiasta, tästä ruuasta tai tästä tekemisestä, mitä tässä tehtiin, vaikka joku vasaalijuttu tai jotain aisteihin liittyvää juttua. No esimerkiksi joku aistikorjat, kun on niin monia aistivälineitä, on pensseleitä ja siveltimiä ja pyyhkeitä ja niin poispäin. Niin kun sieltä löytyy se tämän päivän mukava väline, niin tulkitsen, että sä tykkäsit tänään tästä. Ja kyllähän se tuo ilon sille lapselle, kun hän saa sen tiedon siitä, että hänet on tulkittu oikein. Ja tietenkin auttajalle, sille lähi-ihmiselle. Totta. Kyllä mä äitinä ainakin saan niin hyvän mielen siitä, kun mä oon voinut täyttää hänen toiveensa. Kyllä, ehdottomasti. Se on äärimmäisen tärkeä. Kyllä. Tuossahan on tuossa viikolle tehty tämmöinen Me itse ry Väen tekemä julkilausuma, jossa on juuri tämmöisiä toiveita ja pyyntöjäkin siitä, että miten heitä halutaan kohdella ja miten heidät halutaan, että heitä kuullaan. Eli minusta tässä oli just yksi asia, tämä kuulluksi tuleminen.
otettu sieltä julkilausumasta, eli todella tärkeä asia. Ja nimenomaan, jos tarkennetaan vielä sitä Meitse ry:n väkeä, niin puhutaan erityistä tukea tarvitsevista henkilöistä. Kyllä. Eri-ikäisistä ihmisistä, jotka ovat pystyneet kertomaan sen, että mistä tulee se mieli hyvä, mieli paha ja niin poispäin, minkälaisia toiveita on. Ja sitä toivotaan, että tulee kuulluksi. Kysytään kysymyksiä, kysytään mitä sinne kuuluu. Kehastaan jostakin kivasta asiasta, että hei, sulla on uusi paita. Siis sitä ihan samaa kaikkien kanssa. Kyllä. Niin tehdään sitä ja voidaan hyvin. Kyllä, ehdottomasti. Joten äitikamut toivoo, että kaikki pidetään huolta toisistamme ja puhutaan toisista kauniisti ja ollaan kiinnostuneita toinen toisistamme. Kyllä. Moikka, moi! Heippa!